Hop. Hoi. Mä en tiedä. Täällä on pleitit, vittu. Noho, mä otin sen. Vittu, satana. Hyvä, mä pingaan. Tää, tuo. Joo. Joo, mä näen. Kaksi äijä. Pois. Toinen on tuolla about kontilla. Meitä mortarit niskä. Mikä toi lähti? Oosu. Pois. Mitä? Mikä oli ihan vieressä? Puukyltti. Tuo. Joo. Tuo liikkuu. Joo. Vittu! Oh! Mulla oli jäänyt single fire päälle. Oli. Ei, täällä makaa vieläkin. Joo, se on tossa, mä näen. Huhhuh.